Tuhat tilaajat voi. Miks nauhoittaa? Eikö pitäis sanoa mastiin? Tulee YouTubessa. Laita kuva, mutta et muuta saa rahaa. Tuo vaan kuva, jos haluat. Viete a ta ultra acum. Jo päästä tekemään, niin ei. No ei mikään.
Nehän oli kaikista meidän pikkujoulusta. Se liittyy tähän. Tulee jo piirrallinen kärsälukija.
Jos sä kerran tiesi, no, ei oo. Mä laitan vaikka viestiä vaan. Mä sanoin, että mä katson oikein, että teille, kun siitä ei nähnyt mitään, kun sinne on.